No mutta oikein hyvää päivää just sulle ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tänään me tsekataan koteja, missä et missään nimessä halua asua. Eli näissä on jotain yksityiskohtia, mitkä voi olla tosi oksettavia tai muuten vaan outoja. Ja jos sä tykkäät tästä videosta, niin siinä tapauksessa oot turvassa. Sun ei pidä koskaan muuttaa tämmöiseen kotiin. Ja tilaa ihmeessä kanava, jos otuus täällä mitä ikinä. Mennään asiaan. Meet Simon Andrew. He once rented out his house to a respectable couple. The man couldn't even imagine what it would look like just 2 years later. Okei, eli tiedossa on joku kauhuvuokralainen, joka on 2 vuodessa saanut kämpän aivan järkyttävään kuntoon. Mitä ihmettä? Oon mä nähnyt kyllä huonokuntisia kämppiä, mutta tää saattaa viedä voiton. The owner needed 2 huge dumpsters. Turns out that his tenants kept a goat, pigs, chickens and possibly some other animals in the house. In the trash, the cleaners found a couple of their photos from previous places of residence. Huhhuh. Herran jestas. Mä oon miettinyt itekin asuntosijoittamista, mutta sit jos mä laittaisin niinku, ostaisin vaikka asunnon sijoitusmielessä, laittaisin sen vuokralle joskus tulevaisuudessa, ja sit mun vuokralainen pitäisi sitä tommosta huolta, niin en mä tiedä, mitä mä sanoisin siinä vaiheessa. Siis tää on niin järkyttävää, että siellä kyllä varmasti joudutaan tekemään vähän isompaa remonttia, että iso osa noista uuneista ja vastaavista, niin musta tuntuu, että ne ei ole ehkä enää ikinä käyttökelpoisia, että halvemmalla pääsee, kun ostaa vaan uudet. Apparently it's just their lifestyle. Now Andrew is trying to bring the house back to normal. We wish him luck. Joo, todellakin onnea tälle kaverille, joka omistaa tämän asunnon, ja toivottavasti tosta vielä joskus tulee asumiskelpoinen, koska mä vähän säälin tota miestä. Ever dreamed of visiting the Harry Potter universe? Well, we'll help you. At least you can stay in a closet like the protagonist of the books. This girl rented a cheap room on Airbnb in New York, and this is what she got. No hei, hän halus, tai siis en mä tiedä halusko, mutta ainakin niin kuin vuokras pienen huoneen, niin kyllä toi mun mielestä täyttää ne kriteerit, että se on ainakin pieni. Lasketaanko sitten huoneeksi, niin sitä mä en tiedä. Sleeping on the floor under the stairs? Yeah, this is exactly the vacation. Ei tavallaan kyllä ihan hirveästi tilaa oo hengittää. Not enough to live in such inhuman conditions. Aivan järkyttävää. Could you stay in such an apartment for a couple of days? Siis että sä edes pysty tossa, kun sä nukut, niin käytännössä kääntymään yhtään. Siellä näyttäisi olevan jo joku käärme vessanpytyssä, joten näyttää heti aluksi houkuttelevalta. Imagine you go to the restroom and see this. You know guys, I think we changed our mind. Maybe we'll just leave this house ASAP. This guest rented a house in Houston, but didn't expect that he'd share it with someone else. Ja se liikkuu, eli se on totta kai elossa. Mä tykkään kyllä käärmeistä, musta ne on silleen mielenkiintoisia eläimiä, mutta kyllä ehkä jättäisin ton pytyn kokeilematta kuitenkin, että jos sä näkisit, kun sä avaisit oven, menisit vessaan jollain kaverilla, siellä olisi tommonen käärme vessanpytyssä, niin mitä sä tekisit? Kerro tonne kommentteihin sun luovin vastauksessa. What bad could happen if you rent your apartment out to a nice old lady? Turns out that your life could become a nightmare. This woman named Robin rented a cabin on the coast of Australia from... Oh no. Mä en ehkä halua tietää, mitä tää mummo on tehnyt, koska tää heti intro viittasi siihen, että nyt on kyseessä vähän erityislaatuisempi vanhempi naishenkilö, joka on tehnyt jotain vähän järkyttävää. Katsotaan. Chris, at first everything went smoothly, but after a while the woman began to drag in her own furniture, paint the walls and hoard trash. Chris tried to evict this crazy guest, but Robin decided not to give up and hired a security guard. Do you think this guy is really dangerous? Now the would-be owner can't get into his own house and had to hire a lawyer. What would you do in a situation like this? Mikä mummeli pitää talon omistaja poissa tuolta. Siinä riittää kyllä pokkaa, että hän ei kuuntele talon omistajan mielipiteitä, vaan maalauttaa vaan seiniä ja potkii kaikki omistajatkin pihalle sieltä, että tää on nyt mun kämppä, hus. On siinä asennetta, nostan siitä hattua, mutta todellakin väärin toi silti on. These British tourists have rented an apartment in the Netherlands through Airbnb. The listing promised a clean room, comfortable beds and a great location. Näyttääpä se hyvältä. Kop kop. It seems that the Dutch have their own ideas about comfort. The tourists paid $134 for an exotic apartment, but in the end, they decided to check into the nearest hotel. At first, they walked around the container 3 times. The guys couldn't believe that this was what they'd paid for. In addition, the unusual hotel turned out to be illegal, so a couple of days later, the luxury room was taken away from the city. Siinä meni kyllä kaikki pieleen. Kenen valopään idea ylipäätään oli hommalla keskelle kaupunkia tollanen laiton rakennus, jota sitten vuokraa eteenpäin. Ei ollut ilmeisesti kovin tuottoisa bisnes, jos pari päivän päästä jo se häipy tostana hinattiin menemään, mutta voi hyvä tavaton. Tässä on taas, ei pitäisi olla niin kuin silleen, tiettäkö, kiittämätön, pitäisi tyytyä välillä vähän vähempäänkin, mutta on tää kyllä aika karu majoitus silleen, että vapaaehtoisesti tonne menisi, varsinkin jos on luvattu jotain ihan muuta. How do you feel about illegal surveillance? Not a big fan, we believe. Okei, eli nyt mennään sitten vielä todennäköisesti astetta pahempaan, että tähän mennessä tässä on ollut käytännössä vaan tämmöisiä sotkuisia vuokralaisia. Okei, ei nekään kivaa missään nimessä, varsinkin pari näistä ihan katastrofaalista ja Airbnb-huijauksia, mutta mun mielestä niitäkin vielä pahempia on joku piilokamera tai joku piilotettu mikki esimerkiksi johonkin palovarottimeen tai lampuun tai ylipäätään mihin vaan, että sua kuvataan salaa, kun sä majoitut jossain paikassa. Se kuulostaa jo niinku paljon kriipimmältä. Sotku, sen vielä ymmärtää, mutta tää menee jo niin laittomuuksi, ettei mitään järkeä. Some Airbnb hosts though think that that's okay. A girl from Washington rented an apartment in Switzerland and found a smartphone recording a video in the bathroom. Okei, toi on kyllä aika huonosti piilotettu, täytyy sanoa. Ainakin mun mielestä, koska toi on aika kookas. Oon nähnyt nimittäin parempia kuin piilotettuja kameroita, että tuolla lavuarin alla. Ei välttämättä spottaa, jos ei älyä tavallaan katsoa sinne, mutta tää tyttö onneksi kuitenkin huomasi. These guys for real? They just left their phone. Some spies are a bit more inventive. One married couple found a camera and a smoke detector. Jep, tää on niinku, tää on mun mielestä paljon parempi, tai siis pahempi siis sinänsä, että tää on vaikeampi huomata, mutta jos yrittää piilottaa kameraan, niin tee se tolleen kunnolla, koska jos mä vaikka olisi jossain hotellissa, olisi palovarotin, siinä olisi tommonen pieni reikä. Todennäköisesti en huomaisi, että varmaan monia muita ennen kuin tätä pariskuntaa on kuvattu salaa ilman, että kukaan on huomannut mitään, koska toi on oikeasti aika vaikeeta spotata. Tuskin se silleen, joka päivä palovarotin katot silleen, että voisikohan tuolla olla kamera, joten tää on silleen niinku tosi pelottavaa. Smoke detector. And this guy was watched from an air freshener. He found the memory card and took it to the police. The owners of such apartments lose more than they gain. Customers can easily sue, and Airbnb will permanently block them on their platform. A hotel in one of the cities of the United States. The guys carefully remove everything from the toilet lid to look inside. Thick gloves, a headlamp. What kind of monster could be hiding there? This one. Looks creepy, doesn't it? Musta tuntuu, että mä oon ihan kohta nähnyt tarpeeksi. Me ollaan nyt nähty vessanpytyssä ihan liikaa eläimiä. Ei eläimissä mitään pahaa, mutta mä en halua niitä mun vessanpyttyyn välttämättä siltikään. Siitä huolimatta, mun mielestä paljon pahempi on se piilokamera. Koska tämmöiset sinänsä voi ymmärtää, siis ei se kivaa ole, mutta noita voi sattua. No okei, se käärmepöntössä, no kai sekin on voinut tulla jostain tuolta viemäristä, tai ehkä se on lemmikkikäärme, ei minä tiedä mikä just sen käärmeen tarina oli, mutta ehkä se on teoriassa mahdollista, en tiedä, en ole alan asiantuntija, niin kuin ehkä voitte arvata, mutta ei tämä nyt kovin kaunista katseltavaa, että kyllä mä saattaisin lähteä juosten karkuun, jos tämmönen pikkukaveri olisi. Tämä näyttää ihan söpöltä, mutta kyllä mun niinku fiilikset käydä vessassa menisi aika nopeasti niinku pois siinä vaiheessa, tai etsisin viimeistäänkin jonkun toisen vessan, tai sit mä päästäisin puhtaasti housuihin. Sitäkin vaihtoehtoa varmaan pitäisi pitää tässä vaiheessa mielessä, että herranjestas, tänään me nähtiin aivan kreisejä taloja ja kreisejä vuokralaisia. Se mummelikin, joka tavallaan niinkun piti huolen siitä, että hänhän pysyy täällä asunnossa. Vaikka kuinka koettaisiin heijota häntä pihalle, niin ei. Hän on hankkinut omaa turvamiestä sinne ja ties mitä kaikkea säätänyt. Mitä tästä voimme kuitenkin oppia ainakin 2 asiaa, nimittäin 1. Kun meet vessaan jossain vierassa tai no miksi sun omassakin kodissa, niin tsekkaa eka, että onko siellä pöntössä jotain epämääräisiä eläimiä tai mitä tahansa. Ja 2. jos sä meet vaikka johonkin Airbnb-asuntoon, niin kannattaa vähän tsekata, että josko siellä olisikin sattumalta piilotettu kamera, ja jos on, niin sitten vaan yhteyttä poliisiin suoraan. Ei siinä muuta, tässä on kaikki tällä kertaa. Jos sä hei tykkäsit näistä järkyttävistä taloista, niin tykkää ja tilaa kanava, jos sua tuus täällä. Se olisi ensi video ja siihen asti se olisi moro!